Arvoisa yleisö, pyydämme anteeksi. Perkelehän mä näe koko... Eihän mä näe koko kuvaa. Mitä? No niin, siellähän te olette. Hyvää iltaa. Nykyisinkin ihmisten pyllynposket pysyvät rypyttäminä, kun ne eivät saa aurinkoa. Siitä se on kiinni. On tämä lentokenttäalue itse asiassa hyvin pieni, kun täällä... Sitten siihen pitäisi tehdä jollain terävällä esineellä reikä vielä, niin... Nähdään taas ensi perjantai. Sosiaalisen median ja pilvipalvelujen käyttö. Koska Kreikan pääministerin Alexis Tsiprasin... Tunisia on pyytänyt kansainväliseltä rikospoliisilta apua Ben Alin ja hänen perheen jäsentensä pidättämiseksi. Ja nyt ensimmäiset sanat kuun pinnalta näiden historiallisten kuvien jälkeen. Pasi Tutanen. Neil Armstrong ei sanonut mitään historiallisia sanoja. 21.45. Mauno Koivisto laulaa. Anteeksi, Mauno Kuusisto. Kiinan, Yhdysvaltain, Neuvostoliiton ja Britannian päämiehille tai muille heidän vakaville edustajille. Tuossa alhaalla pitäisi juosta pörssikurssit, mutta minä unohdin laittaa ne sinne. I morgon besöker Närbil Enstos fabrik i Porgo. Puhumme Yhdysvaltain seksiskandaalista, joka tuntuu jo heiluttavan presidentti Clintonin pallejakin. Pohjoisimmassa Lapissa pilvisyys on sitten runsaampaa, mutta robottikamera vähän nyt peittää tätä meidän näkyvyyttä tässä näin. Se on tosiaan edelleen vuoden aikaan nähden tätä vielä. Vähä huonoa artikulaatiota. Kokkailupuuhat päättyivät iljettävästi, kun muuten virheettömän nakkimakkaran sisältä löytyivät lehmän silmäripset. Jatketaan mekin Joensuuhun siellä paikalla myrskyä seuraamassa toimittajamme Siru Päivinen. Keskustapuoluetta lähellä oleva Ilkka katsoo, että tupopöydässä on nyt niin paljon tavaraa, että niistä on vaikea kasata. Tämä meni nyt kyllä ihan paskelleen muuten, tämä meidän silmäripsi-uutinen. Ja tähän me varmaan voimmekin päättää historialliseen kädenpudistukseen. Ja sitä ennen kuin päätämme lähetyksen, kuitenkin sää. Järjettömiä kuvioita viljapeltonsa keskellä ja selittelemään vakuutusyhtiölleen. Että taas heiltä on kaapattu nautoja. Eihän meitä kohta kukaan ota vakavasti. Päiväkirja terveisin. Blip. Blip 72, aluksen kapteeni. Huomenta urheilusta. Uinnissa on tehty uusi Suomen ennätys. Miesten maajoukkueen polkemisennätys oli 1.44.63 ja se syntyi 50 metriä. Sekä uinti viestit. Näkemiin. Nyt hän asui opettaa Imatralla puhtaassa ja turvallisessa ympäristössä. Joo. Mä niin jotenkin ajattelin, että Nikkeä sen aloittaa. Se olisi niin hyvä, jos kun mä näin niin kuin, hyvää päivää. Joo. Hyvää päivää.
Hyvää päivää. Tänään summaamme tasavallan presidentin Tarja. Tapaamme myös Tomi Metsäkedon ja puhumme voi vitsit. Ja tapaamme muun muassa. Mikäs kohta täällä on? Se heippa kohta. Hei hei, joo. Toi Rosa Riksa menee ihan hyvin kyllä. Joo. On mennyt tähän asti. Yhtään mitään. Okei, mietitään sitten vaikka sitä sun tylsää kokousta, mikä sulla on tänään. Joo, toi oli hyvä. Joo, ja kaikki huomisia aiheita. Joo, toi oli hyvä. Hommi. Sori, oikeesti tosi paljon mä en yhtään sinä haluaa. Nonni. Meni tosi hyvin tähän asti. Mietin nyt jotain tosi synkkää. Joo, todellakin. Niin kuin jotain niin kuin. Joo. Oote sitten vielä linjoilla muut. Just ja just. No niin, hyvä. Wow! Mä en ois uskonut, että se tulee tapahtumaan. Mä olin ihan varma, että me ei selvitä. Ton hysteerisen jälkeen. Jeesus. Ja tästä tulee lyhyt tästä lopusta. Tästä tulee tosi lyhyt.